Törmäämme palveluihin jatkuvasti jokapäiväisessä elämässä. Käynti parturissa tai kampaajalla, ruokaostokset lähikaupassa, työpäivän aikana käyttämämme IT-laitteet ja sovellukset tai putkimiehen huoltokäynti. Ne ovat kaikille tuttuja palveluita, joita käytämme päivittäin. Mutta onko olennaista ymmärtää sen syvällisemmin palveluja ja niiden luonnetta sekä rakennetta? Mikä on tai mitä tarkoittaa sana palvelu tai mikä on palvelun ja tuotteen ero? Tänään yritämme etsiä vastauksia ainakin osaan näistä kysymyksistä. Moi ja tervetuloa takaisin Muotoileva palveluhannan videoiden pariin. Tänään me puhutaan siis palveluista. Se on aika arkiselta ja jokapäiväiseltä tuntuva aihe, joka ei ehkä sitten olekaan niin selvää, kun asiaan hieman syvällisemmin paneudutaan. Käytämmekin melko huolettomasti palveluun liittyvää sanastoa päivittäisessä kommunikaatiossa. Joskus palveluihin liittyvät termit voivat herättää myös suuria tunteita, jopa megatrendejä. Epäilemättä palveluilla on merkitystä ja vaikutusta meidän kaikkien elämään, ja monet meistä tuottavat palveluita myöskin työkseen. Sukelletaanpa aiheeseen tarkemmin. Mutta miten palvelu itse asiassa pitäisi määritellä? Ensimmäinen tunnistettava asia on asiakas. Asiakas käyttää palvelua ja palvelu tuottaa asiakkaalle arvoa. Asiakas siis käyttää palvelua tai ostaa palvelun, koska siitä on hänelle hyötyä. Palvelu siis tekee asiakkaan puolesta jotain tai tekee jotain asiakkaan hyväksi. Korjaa esimerkiksi asiakkaan vikaantuneen laitteen tai leikkaa esimerkiksi asiakkaan hiukset, mitä hän ei itse osaa tehdä. Palvelu voi myös tukea ja auttaa, joskus jopa pitää huolta asiakkaasta. Tästä hyvänä esimerkkinä on julkisen puolen hoivapalvelut sekä esimerkiksi terveydenhuollon palvelut, joista me kaikki kansalaiset nautimme. Toinen palvelun määritelmään liittyvä seikka on tuotteet. Palvelu tuottaa ja toimittaa tuotteita asiakkaalle tai käyttää tuotteita palvelun tuottamisen välineenä. Palvelut ja tuotteet ovat siis kaksi eri asiaa, mutta niillä on paljon keskenäisiä riippuvuuksia. Voikin leikkiä ajatuksella, että palvelun toimittaminen onnistuu ilman tuotetta, mutta tuotteen hankkiminen ei onnistu ilman vuorovaikutusta erilaisten oheispalveluiden, kuten esimerkiksi toimitukseen ja kassapalveluihin liittyvien palveluiden kanssa. Katsotaanpa vähän tarkemmin palvelun rakennetta ja minkälaisia elementtejä palvelun rakenteeseen liittyy. Palvelun toimitus edellyttää, että meillä on asiakkaita, joille palveluita toimitetaan. Toinen olennainen asia on ymmärtää, että mitkä ovat olennaiset asiakkaan tarpeet ja vaatimukset palveluun liittyen. Palvelumuotoilussa yritämme ymmärtää noita tarpeita ja kuvata noita tarpeita esimerkiksi asiakkaan palvelupolun muodossa. Näin pyrimme toimittamaan asiakkaan tarpeet täyttäviä, joskus jopa odotukset ylittäviä palveluja. Asiakkaan lisäksi tarvitaan tietysti palvelun toimittaja, Justinin kielellä palvelutehdas. Palvelutehtaalla pitää olla toimintamalli, prosessi, jonka avulla se pystyy toistamaan palvelun toimitukseen tarvittavia tehtäviä halutulla laatutasolla. Asiakkaan ja palvelutehtaan välillä on rajapinta, jossa palvelutehdessä sen prosessi sekä asiakkaat ovat vuorovaikutuksessa. Juuri tässä rajapinnassa tapahtuvia asioita palvelumuotoilu yrittää tunnistaa ja kehittää niin, että ne vaikuttavat positiivisesti asiakkaan palvelukokemukseen. Vuorovaikutustilanteet voidaan tunnistaa erilaisina palveluelementteinä. Kun asiakas asioi palvelun toimittajan kanssa, hän itse asiassa asioi näiden palveluelementteihin liittyen. Esimerkkeinä voidaan pitää soittoa asiakaspalveluun, tuotteen tilausta tai esimerkiksi laskutukseen liittyvää lisäselvityspyyntöä, jonka asiakas osoittaa palvelun toimittajalle. Elementit voivat olla mitä tahansa aineettomia tai aineellisia asioita, joita tuon rajapinnan yli liikkuu palvelun toimittajan ja asiakkaan välillä.
laitteistoja, sovelluksia, vastauksia asiakkaan kysymyksiin, muita tiedusteluja ja niin edelleen. Palveluelementit taas muodostavat palvelupaketteja. Palveluelementit voivat olla pakettiin liittyen joko sen ydinominaisuuksia tai sen ydinominaisuuksia tukevia elementtejä. Elementit voivat olla myös pakettiin kiinteästi pakollisena sisältyviä ominaisuuksia, tai ne voivat olla valinnaisia, eli asiakastilauksen yhteydessä voi valita, haluaako hän käyttää nämä optiot vai ei. Esimerkiksi parturissa käydessäni itse hiusten leikkuu on paketin ydin, mutta mahdollinen hiusten pesu tai parran ajo ovat valinnaisia lisäominaisuuksia, jotka voin halutessani valittaa palveluun sisällytettäväksi. Palvelupaketti on siis monessa mielessä tärkeä sekä palvelun toimittajalle että asiakkaalle. Se määrittelee, mitä palvelu sisältää ja mitä ei, ja minkälaisia ehtoja palvelun toimitukseen sisältyy. Palvelupaketista voi olla useita eri versioita. Otetaanpa sama esimerkki, eli parturi-kampaamo, josta aikaisemmin puhuin. Miesten hiusten leikkuupalvelu sisältää optionaalisena elementtinä parran ajon. Naisten kampaamopalvelu taas tuskin sisältää parranajoelementtiä. Näin ollen samoista elementeistä osittain rakennetut kaksi eri pakettia toimivat saman parturi-kampaamon erilaisina variaatioina. Palvelupaketit ovat siis yhden ja saman palvelutuotteen eri versioita ja variaatioita. Palvelutuotteet taas muodostavat palveluntarjoajan palvelutarjooman. Palvelutarjooman, palvelutuotteiden ja palvelupakettien lisäksi meidän pitää tunnistaa vielä yksi palvelun olomuoto lisää. Kun asiakas tilaa meiltä palvelun, hän valitsee palvelupaketista myöskin tietyt optiot omalle palvelulleen. Tästä syntyy varsinaisen palvelun määritelmä. Minkä tuotteen ja millä optioilla asiakas meiltä tilasi. Tätä konfiguraatiota, joka syntyy, kutsutaan varsinaiseksi palveluksi. CMDP:n kanssa työskennelleet tunnistavatkin varmaan tässä kohtaa, että varsinaiset palvelut ovat niitä palveluita, jotka CMDP:ssä tyypillisesti kuvataan. Varsinainen palvelu ja siihen liittyvät konfiguraatiotiedot ovat myöskin hyvin olennaisia, kun puhutaan asiakkaalle palveluiden laskuttamisesta sekä esimerkiksi tuen tarjoamisesta palvelun eri elinkaaren vaiheen aikana. Palvelutietoja hallitaan useissa erilaisissa työkaluissa. Palvelutarjoama ja palvelutarjoomaan liittyvät tuotteet kuvataan tyypillisesti palvelusalkussa eli palveluportfoliossa. Palvelut julkaistaan asiakkaiden ja muiden sidosryhmien saataville palvelukatalogiin. Ja varsinaiset palvelut, niin kuin äsken mainitsin, kuvataan sitten CMDP:ssä, missä ne sisältävät tarkemmat konfiguraatiotiedot toimitettavista palveluista. Palvelusalkun ja palvelukatalogien hallintaan palaamme myöhemmissä videoissa, joten kannattaa pysyä kuulolla. Moni saattaa nyt miettiä, että mitä hyötyä on kuvata palveluita näinkin tarkalla ja yksityiskohtaisella tasolla. Tunnistaa tarjoama, siihen sisältyvät tuotteet, tuotteiden paketit, pakettien elementit sekä kuvata varsinaiset palvelut konfiguraatiohallinnan tietokannassa. Ja lyhykäisyydessään vastaus on hallittavuus ja mitattavuus. Kun palvelun eri osaelementit on tunnistettu, voidaan niitä myöskin tehokkaasti kehittää, hallinnoida ja toimittaa asiakkaalle. Monille on saattanut tulla kylmä hiki tätä kuunnellessa, että minkälainen työmaa odottaa omien palveluiden kuvaamisessa ja niiden osaelementtien tunnistamisessa. Mutta juuri sinun organisaatiollesi ei välttämättä ole tarpeen kuvata ihan kaikkia palveluita niin tarkalla tasolla kuin tänään on puhuttu. Organisaatiosi tai yrityksesi rooli palvelun tarjoajana määrittelee hyvin pitkälle, että mikä on juuri oikea tuotteistustaso teidän organisaatiolle palveluihin liittyen. Tähän aiheeseen palaamme varmasti myöhemmin palvelustrategian ja palvelusalkun hallintaan liittyvissä videoissa. Ja siinä kaikki tällä kertaa. Liittykää mukaan seuraamaan meidän videokanavaa sekä laittakaa hälyt päälle sieltä asetuksista, mikäli haluatte saada tietoa meidän uusista videoista. Nähdään ensi kerralla. Moi moi!